iltaa. Testataan tänään tuommoista Fazerin pizzataikina. Käyttövalmis pakastetaikina, laktoositon, ja tässä on 4 kappaletta pizzapohjaa, niin 600 grammaa, niin kokeillaan. Tähän me tarvitaan sitten kaulin ja totta kai sitten vehnäjauhoja. Kaikista parhaista jauhoa olisi varmaan niin kuin aito pizzajauho, mutta kokeillaan tällä. Eli käs, tällainen olisi. Vähän tota jauhoa tuohon. Ei varmaan nyt kovin paljon tarvita, mutta silleen ettei tarttu kiinni. Hyväkin. Pistetään tuo uunikin päälle. Nyt alkaa olla ihan sopiva paksuus. Siinä lötken valuhauta pannu nyt lämpimässä ja vähän öljyä. Vähän öljyä laitoin sinne ja totta kai sitten naudan jauhelihaa. Noin, sinne meni. Jauheliha olisi voinut pistää kuumallekin pannulle, mutta en tiedä, onko sillä nyt mitään kauheasti merkitystä, mutta cheese ja basilia taas suolaa. Sitten vähän pippurin sekoitusta. Sitten salttiin vielä taas Secret Blendiin. Pistetään vähän tota savunkin makua tohon noin. Ja poppamiehen Liquid Smoke Hitchcocki. Todella hyvä. Pitää vähän lisää vielä. Itse asiassa siellä ei ollut paljon, pitää ostaa taas lisää tätä. Sitten tätä Smoky Reaperi 10/10. Mä tykkään paljon näistä tulisista. Niin ei paljon. Elikkä siinäkin on tota Smoky Reaperi. Poppamies. Pistetään vähän tähän jo. Tomaatti. Ekstran pizzasauce. Moni ei varmaan tähän pistä mitään, mutta mä oon käsittänyt, että jossain pizzerioissakin niissä on jo niin kuin jauhelihan joukossa. Siinä. Sitten raastetaan vähän juustoa.
Siinä on hyvä kasa juustoa. Siinä on nyt kuuma pizzakivi. Missä järjestyksessä te olette yleensä nämä täytteet pissänyt? Tuleeko juusto alle vai päälle? Itseni mielestä se juusto tulee alle. Mä oon itse asiassa tehnyt silleen, että olen ensin pistänyt tälleen näin niinku juuston tuohon alle. Nyt pistetään tää, jaetaan jauheliha kahteen osaan, niin tuolle pistetään vähän kepaplastua. Sitten vähän oliivia, siinä en säästele. Oman makuuni tykkään, että sitä on tarpeeksi. Pistetään taas vähän juustoa. Sitten tulee vähän pekonia. Tuolleen. Lettu uuni 250. Vaihma joku 10 minuuttia. Nam. Noin 10 minuuttia oli tuolla uunissa. Ui. Sit syömään. Vähän rukolaa. Sitten vähän smetanaa. Nam. Uhu. Sitten kun mä pistin sitä tulista maustettakin pohjaa aika napea. Kyllä. Oikein hyvä. Thank you.
Nyt tuli kyllä semmoinen, sanotaanko nyt, viisi kautta viisi. Ei kyllä puutu oikein mikään. Kaikki on tässä. 8 minuuttia mulla oli tää suunnilleen uunissa. Kyllä. Sitten vähän Sodastreamin 7 up. Ui. Kyllä kelpaa. Sille hiukan maistuu semmonen tulinen, mut ei oo tulinen. Mut itse kyllä en mä nyt kokenut on mut tulisissa, mutta sanotaan, että ehkä semikokenut. Mut kyllä mä sanoisin ainakin noista pizzapohjista, että jatkoon kyllä. Tein itselle vielä, vaikka mä illalla huomiseksi toisen. Tästä pärjää hyvin vielä tämä safka ja sitten yömyssy palaa vielä. Toisesta puolesta. Mut kyllä kannattaa kokeilla tota. Pizza pohjaa. Todella hyvä. 4 kappaletta. Saa ohkasen tehty yhdestä ja ton pizzakiven kokosen palan. Niin. Toi on, mitä toi pizzakivi on? Onko se 35 senttiä vai halkasia? Noin. Kyllä tulee jo täyteen tästäkin puolikkaasta piitistä. Tänään ehkä vielä Lukon pelin jälkeen toisella kanavalla voisi ehkä pelata vähän. Ui, kyllä teki hyvää. Sopivasti maistui toi savukin tuolla. Ei liikaa, mutta sopivasti. Mutta ei mitään. Näihin kuvia tunnelmiin. Se on morjens.